Onnittelut Canal Digitalin uuden Smart HD Digiboxin hankkimisesta. Ennen aloittamista varmista, että langattoman verkkosi salasana sekä lautasantennilta tuleva antennikaapeli ovat helposti saatavilla. Kytke lautasantennin antennikaapeli SAT1 tuloliitäntään. Jos sinulla on 2 antennikaapelia, kytke toinen kaapeli SAT2 liitäntään. Kytke HDMI-kaapelin toinen pää tähän liitäntään ja toinen johonkin television vapaaseen HDMI-liitäntään. Kytke virtajohto virtalähteeseen ja kytke Digiboxiin virtakytkimellä. Ohjelmakortti on laitteessa valmiiksi. Käynnistä televisio ja valitse käyttämäsi HDMI-liitäntä painamalla kaukosäätimen lähdepainiketta. Se on usein merkitty tällä symbolilla. Ota esille Smart Digiboxin mukana toimitettu kaukosäädin. Siirry valikossa nuolinäppäimillä. Vahvista valinta painamalla OK-painiketta. Valitse kieleksi Suomi ja maaksi Suomi. Valitse pika-asennus ja siirry eteenpäin painamalla OK-painiketta. Jotta saat parhaan mahdollisen hyödyn tilaamistasi TV-palveluista, yhdistä Smart HD Digiboxi internettiin. Silloin saat käyttöösi Canal Digitalin Go-palvelu, josta voit katsella muun muassa viikkoarkistoon tallennettuja elokuvia, sarjoja ja lastenohjelmia sekä vuokrata uutuuselokuvia. Muodosta internetyhteys valitsemalla Yhdistä nyt. Jos käytössäsi on langaton verkko, valitse langaton yhteys. Valitse langaton verkko ja anna sen salasana. Nyt internetyhteys on muodostettu. Jatka painamalla OK-painiketta. Seuraavaksi voit valita joko pikavalmiustilan tai syvän valmiustilan. Jotta Digiboxi käynnistyisi nopeammin, kannattaa valita pikavalmiustila. Silloin voit myös käyttää lisätoimintoja, kuten etätallennusta, jolla voit tallentaa TV-ohjelmia, kun et ole kotona. Valitse standalone-tila ja jatka viimeiseen vaiheeseen. Nyt Digiboxi alkaa hakea kanavia. Tämä kestää noin puoli minuuttia. Asennus on nyt valmis. Jatka painamalla kaukosäätimen OK-painiketta. Toivomme, että olet tyytyväinen uuteen Canal Digitalin Smart HD Digiboxiisi. Lisätietoja saat osoitteesta canaldigital.fi tai soittamalla meille numeroon 0207 699 000.